päivää kaikille. Sehän on... Mikäs päivä tänään on? Keskiviikkoko se? No kuiten niin, vappu. Vappu on ja... Pitäis sitä näköjään ruveta kuvaamaan no... Aatto kun tullut ostamaan, niin pitäis kyllä olla kamera siinäkin, että tota... Tuossa kävi yksi ukko. Ukko ostamassa aattoa mukaan, niin tota... Sitten lähti ajelulle ja minä käyn kahvilla sillä aikaa ja tuota. Join kahvit siinä ja sitten tulin takaisin pihalle, niin se on perkele tunkkia. Tunkkia tunkemassa tuonne aatolle. Minä sitä mitään näin tiedä oikein. Niin sanotaan, että ei kun hän koe tätä, mitä nuo näyttää nuo... Kun siinä on 17 tuuman renkaat aluvanteella, niin hän koe tätä, mitä ne näyttää alla. Minä sitä, ei me nyt ruveta tässä kuule renkata, että minä voin näyttää sulle kuvasta, mitä ne näyttää. Että ei me nyt tässä ruveta renkata vaihtelemaan. Minä sitten kysyin, että ostatko sinä hänen? Sitten no eihän tiedä vielä, että... Minä sitten no sitä paremmalla syyllä, että te ruveta renkata tässä pihassa vaihtamaan. Näyttää olevan niin huvittavia ostajia, että vois kyllä oikeastaan niin... Aina ottaa kameran mukaan varmuus pihalle sitä, että tota... Jos sattuu tämmösiä tilanteita tulemaan. Ne eihän niitä nyt sinällään kehto kuvata, kun aata ostajia, että... Kylläkö sieltä nuomat peittää, mutta ei nyt kehto siinä sinällään. Voi sinä kyllä kamera olla sinällä, että tuota, jos sattuu joku huvittava tilanne tulemaan, mutta ei niitä muuten kehtoa. Tuota. Joo, pitääkö me tulla City Marketissa vähän ostoksilla ja kaapassa ja nuijaa. Vähän vappu, eipä tota nyt kummosia tarvii, vähän maettoja, tuommosia ja nakkeja tai jotta, tai eipä tota ihmeitä tulee ostettua. Vittu tää on kylmä. Eikä tulla liian pakkasta oo perkele. Tota... Nyt ei kyllä luistelemaan kehto, mä en on niin vitun kylmä. Ostin tuossa muuten niin tuommoista... Kylmäsavulohta, siellä ihan sai maista. Kyllä piti ukko semmoset mainospuhet. Kalalappi, kylmäsuustettu kirjolohi. Joo, tässä on maasteltu tätä. Kalalapin kylmäsuustettua lohta. Kyllä mä ihan hyvää, mutta... Ei tämä kyllä, tästä tullut savumakuun hyvin läpi, mutta ei tämä vieläkään ole niin hyvä kuin se itse tehty, se mitä keijukki. E6363 tekkö tää. Onhan se nyt fakta, että kyllähän ne näihin tunkkoo kaikkee lisää aineita sun muuta paskoa, että... Mutta kyllä tätä syöpi. Uussa sanoiko se, että tämä on joku uusi paikka ihan kuin Kalalappi on. On se kyllä raaka hinta tämmöstä pikkupalasta. Tämmöstä reksanpaskan kokoista palasta niin 9,20. Tuo verran. Mutta joo, kyllä tätä syöpi. Savumaku tullut kyllä hyvin läpi, että kehittää semmonen, että Survivor 2014 pottukoira luonnon armoilla. Menis tuonne mehteen ja ottais teiltä mukka ja kalastusvehkeet ja nämä ja niillä pitäis pärjätä viikko tai pari tulla metässä jossa. Kyllä minä pärjäsin. Vittu, minähän asuin sillä kuule saatana kuin hidalko sillä metässä. Siellähän minä olisin kuin Rampo perkele heilusin sillä metässä kuule niin. On hyvä järjestää semmonen viikko tuolla luonnon armoilla. On se tosi ihan niin kylmä vappu siellä, että ei siellä kyllä mikään terassikeli oo. Hyvää vappua vaan kaikille! Siinä on potu raikas ja ravitseva vappujuoma. Novelle Plus. Muutapa sitä ei tarvikaan. Tuota ja vähän pillun lipoamista, niin siitäpä se vappu sitten koostuu. Bruunolle antella oikein vappuluu. Bruun, otahan vappuluu siltä. Nyt on vappuluu Bruunolle.
niinku minkälainen teidän mielestä niinku paras pillu, että tuota, onko se posliinipillu vai mikä? Minusta se on posliinipillu, mutta semmonen pikkukarvotus, niinku vähän niinku nuo, vähän niinku nuo se minun viiksussa, tämmönen pikkusänki. Semmonen on ihan paras. Sitä on mukava niinku lippo ja siinä niinku semmonen hyvä niinku kielituntuma. Suutuntuma on hyvä. Se on se tärkeä. On sitä joskus niin, niin sikaa tullut oltu, että vähän takkoopäin kun nuolu akaan pillua, niin vähän persereikkiäkin samalla lipas. Mutta se ei ole ollut paskone. Persereikkiä vähän lipasu sinä ohi mennä. Vittu. Kyllähän persettä kiva plipaasti, jos ei sonnossa oo. Nehän alkaa kohta MM-kisat. Vittu ensi perjantaina kun ne alakka. Niin ne kuule taittaa alakka. Rinnehän tuli Suomelle ainakin maalivahin. Sitten Olli Jokinen tullut Kontiolata. On Aaltonen tullut varmaan. Kyllä Teräväinenkin mahtuu tuohon sakkiin. Minnesota tietenkin jos tippuu, niin sittenhän sitä olisi Koivua, Granlundia ja Haollaa tarjolla. Granlundi on kyllä liekesä nyt, että sen puolelle. Anaheimi meni jatkoon, Selänne ei tule. Tai eiköhän siitä tuossa ihan hyvä porukka tule. Ja kyllä MM-tasolla niin mahdollisuus on oikeastaan, että ei se porukka tarvii sillä kummonen ollakaan. Että, niin kuin 2011, niin eihän siinä mitään Suomen joukkoilla mitään huippupelloja ollut sillä niin millä NHL-pelloilla tähitetty, että ja silti kulta tuli, niin se on tuossa kevään aikana tuossa, niin kevään piristys on aina nämä MM-kisat. Mutta siinä on sitten vaarana semmonen pikku kevät pitutus siis. Vittu, tullaan takkiin, jotta vitu Ruotsi tää tuossa saatana. Jossa välierässä, niin jippi kai jee saatana. Yksi akka on kerran 189 senttiä pitkä, eli minä seurustelin sen kanssa. Minä alle 170 senttiä, eli sehän on minusta... Se on kaksi pientä pitempi minusta. Vittu kun hirvillä, ei yhtä iso, mutta yhtä yllän. Ja näin. Mutta eihän siinä. Mutta ei, kyllä se vappu. Selvin pääsi vappu mennä ja koko toukokuu mennä selvin pää, että katsotaan sitten kesäkuun puolella radiohommia ja niin, kesäkuussahan se on se radio ja tuota ja niin kuin minä aikaisemmin sanoin, niin kesäkuussa voi tulla sitten radio ihan live musiikki vierasta akustista musiikkia ja näin niin ja katsotaan tuostakin voisi pihalta, missä tuo Aato nyt on, niin tuosta voisi pitää kanssa kesällä lähetyksen tuohon laittaa vehket ja pöyvät ja pitää pihalta semmosen lähetyksen. Ja semmonenkin on mahdollista, jos teillä Iisalmessa on jotte, jotka haluaa, että minä tulen sieltä josta pitämään lähetystä mökiltä tai josta, niin kunhan nyt on yhteydet, että jos sinne Mokkula toimii ja tuolla ja juomapuoli järjestyy, niin voin tulla pitämään jonkun ja saanat ja tämmöset, niin voin tulla pitämään lähetyksen ihan livenä josta. Mutta kato, ottaa tässä kesän aikana ei suunnitella liian pitkälle nyt juttuja. Emänelle tuossa anna vähän nomirahho, niin saat käydä vähän vappupomposia ostamassa. Pitäähän sitä tytölle pomposia olla vapuus. Illalla tullaan sitten vähän toisen näköistä pomposia kuule. Lihaa! Lihaa! Sehän on kasvissyöjä tuo minun emäntä, mutta tuota... Kyllä sitä toisenlaistakin lihoa löytyy. Kun tuota kaapan lihoa. Enkä minä tuu maalassa! Enkä minä tuu maalassa kuseetin vittu!